Tähtäämme eettisen ja kestävän kehityksen periaatetta noudattavaan kokonaisuuteen. Siksi meidän ruokalista koostuu sesongin mukaan valituista lähituotteen raaka-aineista sekä luomutuotteista. Ruokalistan suunnittelussa menemme ehdottomasti raaka-aine edellä. Teemme paljon taustatyötä sen eteen, että löydämme hyvän raaka-aineen ja sen tuottajan, koska hyvästä tuotteesta on helppo lähteä suunnittelemaan kokonaisuutta. Tuoreet kasvikset ja juurekset tulevat meille suoraan lähialueen pelloilta. Marjat ja sienet pyrimme saamaan suoraan metsästä meille kannettuna. Kalat tulevat meille yleensä suoraan kalastajilta ja lihat lähituottajilta. Metsästyskausina puolestaan riista on esillä voimakkaasti. Yhteistyökumppanimme eli ruoan raaka-aineiden tuottajat ja keräilijät ovatkin meille arvokkaita ja tuomme ylpeästi esille viestinnässämme sekä ruokalistoissamme. Lähituotannon suosiminen on meille arvovalinta. Haluamme toisaalta tukea lähialueen pientuottajia, mutta samalla meille on tärkeää, että ruoka on ekologisesti tuotettua. Lähituottajien käyttäminen myös lyhentää ruoan kuljetusketjua, vähentäen näin kuljetuksesta syntyvää hiilijalanjälkeä. Uskomme, että yhteistyön kautta voimme nostaa koko Keski-Suomen alueen ruokakulttuuria. Mietimme raaka-aineiden käsittelyssä niiden kokonaisvaltaisen hyödyntämisen tarkkaan. Haluamme minimoida hävikin ja emme juurikaan heitä ruokaa roskiin. Tärkeintä kuitenkin hävikin vähentämisessä on se, että lautanen syödään aina tyhjäksi. Meille on kunniakysymys suunnitella ja toteuttaa jokainen ruoka-annos niin hyvin, että siitä voi olla tekijä ylpeä, ruokailija saa elämyksen. Alueen erinomaisten lähituottajien laadukkaista ja puhtaista raaka-aineista on helppo lähteä valmistamaan sesongin mukaan rehellistä ruokaa luomua unohtamatta. Harmonin tiimin tavoitteena on välittää oma intohimo ruoan valmistukseen harkitun ja tarkan työjäljen kautta. Harmonissa on tarjolla makusointuja, jotka saavat sielusi soimaan.